Joo, tässä taas. Kauan kotirintama kestää Euroopassa tai Saksassa? Nythän tässä on Saksassa niin kuin puhutaan, että pitäisikö tämä Nord Stream 2 kaasuputki, joka laitettiin kiinni, kun, tai ei edes aukastu, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Mutta tässä on nyt Saksan liittopäivien varapuhemies Wolfgang Kubicki vaatii, että tämä Nord Stream 2 aukasta sinänsä, että tämä olisi ratkaisu Saksan kaasupulaan ja energiakriisiin. Kato, no, silloin ihmisten ei tarvitsisi palella talvella, eikä teollisuutemme kärsisi vakavia vahinkoja. Niin, onhan tämä totta oikeasti. Tässä vaan pitää hieman moraalia heittää sivuun, että tässä vaiheessa, että Saksan täydellinen energia, no ei nyt täydellinen, mutta melkein täydellinen energiariippuvuus Venäjästä. Niin, haluttiin hienoa politiikkaa tehdä, mutta tarvittiin kaasua. No, nyt sillä on vaan se hintansa sinänsä. Ja sen hinnan etupäässä maksetaan Ukrainassa ja Itä-Euroopassa sinänsä. Sodan muodossa sinänsä. Mä mietinkin sinänsä, että kauan tämä oikeasti kestää se kotirintama. Nimittäin sitä testataan varmasti talvella. Oikeasti. Jos Saksaa niin kuin tulee energiapuolella, tässä nyt mietitään, että miten tässä nyt käy, jos ei oikeasti katke ja Ukrainan sota venyy. Jotkut puhuvat, että tämä helposti kestää tänne ensi vuoteen asti ja no, voi olla pidemmäksi, en tiedä. Saksa ehkä voi selvitä tästä nykyisestä talvesta, jos menee oikein hyvin, on lauha eikä tarvitse lämmitystä hirmuisesti ja muita vasta, talous ottaa iskua. Mutta miten seuraavasta talvesta? Sitä on ruvennut osa pelkäämään jo tässä vaiheessa. Eli tässä vaiheessa oikeasti sanoo, että me tarvitaan sitä energiaa, joten me joudutaan ostamaan sitä, että pidetään tässä Venäjän sotakonetta käynnissä ja niin päin pois. Eli mikä oli yllätys? Saksa ja Ranska, no niiden politiikka. Ja tässä tapauksessa mun täytyy laittaa syyllisyys oikeasti vihreille politiikalle. Haluttiin eroon sitä ydinvoimasta. Myös Ranskassa nähtävästi, koska vaikka Ranska oli tuottanut merkittävästi ydinvoimaa, niin siellä nyt ei niin kuin ylläpidetty tai enää rakennettu uusia. Tosin nyt se on takki kääntynyt aika merkittävästi. Niin kun alkaa tulla vähän vilutalvella, niin silloin rupeaa vähän mietityttämään. Niin kuin minä puhuin, sitten kun se vessanpytty jäätyy, niin siinä vaiheessa alkaa vähän miettiä uudestaan. Eli joidenkin mukaan esimerkiksi ympäristöpuolueet ei selviä talvesta, joka on kylmä. Koska energiaa ei ole saatavilla. Eli saksakin kai, että ehkä tämä ydinvoimalla sitten ei kannatakaan luopua, mutta saako sitä uudelleen ylös, niin se on vaikeaa. Saksa oli ajanut jo pari ydinvoimalaa alas ja loput piti lakkauttaa tänä vuonna. Pystytäänkö se pysäyttämään se niin kuin sammuttaminen? Ei nyt kovin helposti. Ja uusien tai niiden vanhojen voimaloiden uudelleen ylös ajaminen voi tulla vähän vaikeaksi. Tämä on itse asiassa Ranskassakin. Ja Ranskassa tämä kuivuus on aiheuttanut sen, että ydinvoimaloita ei voi käyttää, koska jäähdytysvettä ei ole. Joo, ei ole todellakin hyvä juttu. Tämä energiapolitiikka, mitä Euroopassa, Saksa ja muut maat ajo, Suomessa saamme kiittää kovasti Lipposta ja Esko Ahoa ynnä muita vastaavaa, jotka ajo Suomen energiariippuvaista. Lipposelle anna sen verran tunnustusta, että onneksi se rakensi Olkiluoto 3. Tosin tilattiin se Ranskasta ja toivotaan nyt, että se oikeasti on joulukuussa toimintakykyinen, koska muuten voi tulla aika ikävä tilanne. Mutta meidät kai pelastaa se energian osalta, että meidän siirtoyhteydet, vaikka yritykset myy kalliimmalla sinne, missä sitä, no, ollaan valmis maksamaan. Siirtoyhteydet Etelä-Eurooppaan ja muuhun, ne on vain tietyn kokoiset. Sinne ei voi määränsä enempää sähköä työntää, vaikka ne maksaisi kuinka paljon enemmän. Eli tämä tulee ehkä Suomen pelastamaan tässä tapauksessa. Edellyttää tietenkin, että Olkiluoto 3 toimii jollain tavalla, toivon mukaan. Mutta miten Saksan niin kuin, kotirintama kestää ja Länsi-Euroopassa yleensä ihmiset rupeaa näkemään vain oman sen tilanteensa, että niin, meille tulee energiapula, taloudellinen sotku, kun voi olla, että tehtaita joudutaan sulkemaan, valtava työttömyys ja sitten talouskriisi luultavasti. No, itse asiassa se on joksikin varmasti. Tähän on rakennettu vuosikymmeniä. Edellisellä eurokriisissä sitä vaan lykättiin. Isommat velat ja muita vastaavaa. Euroopan keskuspankki varmasti printtaa edelleen rahaa, minkä ennättää. Eli se on pistänyt niin kuin varmasti kunnon vaihteen silmään. Eli me saadaan pahempi inflaatio
ja energiakriisi tähän päälle. Puhumattakaan sitten mahdollisesta sodan uhasta, joka voi itse asiassa laajeta, tai ydinkatastrofista, jos Venäjä uhkauksia uskomista. En tiedä, ehkä tein jutun myöhemmin. Mutta katsotaan. Kotirintaman lujuutta tullaan testaamaan. Saksa jo nyt on puheessa, että aukaistaan Nord Stream 2, saadaan sitä energiaa sieltä. Tällä tavalla kierrettiin nämä Itä-Euroopan maat, jotka on ongelmallisia, siis Venäjän vallattavissa. Kato, silloin meidän ei ole pakko puuttua tähän juttuun, koska me saadaan energiaa kuitenkin. Ja nythän kai tässä on. Me saadaan Saksassa energiaa, me ei tarvitse puuttua tuohon Itä-Euroopan niin kuin verilöylyyn yhtään. Kuulostaako tutulta historiassa? Kyllä me suomalaiset vähän muistetaan näitä tapauksia sinänsä. Toivottavasti ei tule uuden kertausta sinänsä tässäkään tapauksessa. Sääli vaan. Tästä tulee aika karu talo. Tässä kaikki. Jatko.